niin, ja ruvetaan pikkuhiljaa aloittelemaan iltapäivän tilaisuutta. Eli oikein lämpimästi tervetuloa kaikki tänne Pekka Haaviston vierailulle Pitkänsillan paremmalle puolelle. Eli suoraan Hakaniemen torilta ja hallista nyt tänne juttutupaan on saatu presidenttiehdokas Haaviston paikalle ja jututettavaksi tänne meidän kaikkien kesken. Esittelen itseni lyhyesti. Mun nimi on Esa Suominen ja toimin tuolla palvelualojen ammattiliitossa hallintopäällikkönä ja puheenjohtajan avustajana. Ja aiempaa taustaa on sitten sosiaalidemokraattisena politrukkina toimimisesta, muun muassa SDP-puoluetoimiston ohjelmatyöstä vastaaneena toimitsijana. Mutta tänään täällä siinä roolissa, että lyhyesti tässä tilaisuuden alkuun tuommoinen 10-15 minuuttia hiukan haastatellaan Pekkaa erilaisista näistä ajankohtaisista teemoista liittyen vaaleihin. Ja sen jälkeen mä toivon, että täältä yleisön joukosta löytyy kysymyksiä, kommentteja, näkemyksiä, joihin sitten Pekka pääsee vastaamaan. Ja meillä on tuonne noin 4 saakka aikaa, niin sen aikaa vietettäisiin täällä yhdessä. Ja meillä on täällä liikkuva mikrofoni. Ja tässä Erkki vilkuttaa. Ja Erkki tuo mikrofonin luoksenne, kun pyydätte puheenvuoroa. Mutta näin lyhyesti, ja annan tästä nyt ensin Pekalle pienen puheenvuoron, ennen kuin mennään varsinaiseen kysymyksiin. Oikein lämpimästi tervetuloa kaikille. Kiva, kun olette näin valtavassa määrin täällä. No niin, kiitos ensin järjestäjille ja kiitos, että olet tässä jututtamassa ja myöskin olin eilen tuolla Kemissä ja Rovaniemellä ja tuli aika lailla tuvan täysin väkeä sielläkin. Oltiin Rovaniemen Sampokeskuksessa ja joku sanoi, että ei ole koskaan ollut näin paljon väkeä Sampokeskuksessa. Että se oli vastauksena varmaan niille, jotka ihmetteli, että voiko Etelä-Suomesta olla presidenttiehdokas, joka vetää myös pohjoisessa väkeä. Mutta hienoin asia oli siellä, että jo Kemissä oikeastaan ensimmäiset ihmiset, jotka tuli moikkaamaan, niin oli pamilaisia ja ammattiyhdistysihmisiä, jotka sanoivat, että nyt ovat täysillä tässä kampanjassa mukana. Et kiitos myös kaikille, jotka ovat tämän valinnan tehneet ja päättäneet lähteä kampikseen mukaan. Olin tänään myöskin tuolla SDP-puoluevaltuustossa pikkuparlamentissa puhumassa ja siellä oli kilpakumppanikin Niinistö ja minusta oli erittäin hyviä kysymyksiä ja toivottavasti siellä sitten myöskin valinta kypsyy tai ihmiset valitsevat toisen kierroksen kandidaateista, kukaan ei jää kotiin sitten sen takia, että ensimmäisellä kierroksella oma ehdokas ehkä putosi tässä kyydissä. Ja olen sanonut joka paikassa sen, että meillä oli tavattoman hyvä henki tuossa ensimmäisen kierroksen aikana ja minusta ehdokkaiden kesken semmoinen jopa tiimi alkoi siinä muodostua ja sen verran, kun siinä mainos-TVn viimeisessä tentissä joku sanoi, että kun mä niin lyhyesti kehuin Paavo Lipposta, niin sanoin, että ehkä kehuin lyhyesti, mutta se tuli sydämestä sen takia, että oli hänen hallituksessaan silloin 95-99 Lipposen ensimmäisessä hallituksessa ja opi arvostamaan häntä äärimmäisen oikeudenmukaisena pääministerinä ja olen sen monessa paikassa toistanut, että tämmöinen pienen puolueen vihreiden ainoa ministeri olisi ollut siellä kyllä helisemässä monestakin syystä, ellei pääministeri olisi lyönyt välillä nyrkkiä pöytään sen puolesta, että muut puolueet, itse asiassa vihreät, vasemmistoliitto, Hemilläkin tämmöisenä yhden hengen ministeriryhmänä sai siellä äänensä kuuluviin. Siinähän toimi kyllä aivan loistavalla tavalla. Ja olen häntä tästä myöskin rehellistä kamppailusta nyt tämän presidentinvaalin aikana kiittänyt. Ehkä semmoisia teemoja, joita meiltä aina kysytään ja palaat niihin varmaan näissä kysymyksissäkin, mutta mitä se presidentti nykymaailmassa tekee ja onko tässä uudessa perustuslaissa enää mitään roolia presidentille, niin tässä on ehkä vähän ihmisten mielissä tullut liikaakin se, että presidentillä on loppunut hommat uuden perustuslain olossa ja näinhän ei ole, vaan presidentti edelleen johtaa ulkopolitiikkaa valtioneuvoston kanssa, toimii puolustusvoimien ylipäällikkönä, tekee korkeita virkanimityksiä oikeuslaitoksissa ja puolustusvoimissa. On kysytty aika paljon, että miten tämä puolustusvoimatehtävät ja oikeuslaitos on sitten jäänyt presidentille. Nehän on jääneet sen takia, että toivotaan, että presidentti toimii puoluepolitiikan ulkopuolella, tavallaan yläpuolella, ja kukaan ei halua Suomen armeijaa, jossa upseereita nimitetään puoluepoliittisiin perustein, eikä kukaan halua Suomen oikeuslaitosta, jossa nimityksiä tehdään tällaisilla perusteilla. Et siinä mielessä presidentin rooli aidosti puoluepolitiikan ulkopuolella on hirvittävän tärkeä, ja sitä tässä pitää korostaa.
Mutta sitten on tämä toinen kysymys, joka on kysymys, että pitäisi olla semmoinen presidentti, joka ulkopolitiikan lisäksi tuntee Suomea ja suomalaisia. Ja on kysytty, että mitkä on nyt sitten tämän hetken tärkeitä kysymyksiä siinä. Ja mä olen itse aika paljon ollut mukana nyt erilaisissa arvokeskustelussa, arvovaikuttamisessa, mielipidevaikuttamisessa, joka koskee tätä meidän Suomen ilmapiiriä. Jotenkin itselleni tämän kampanjan aikana on tullut semmoinen olo, että me tuossa keväällä käytiin aika kova keskustelu ja vähän ylilyöntejäkin siitä maahanmuuttajien roolista Suomessa ja ulkomaalaistaustaisten ihmisten roolista Suomessa ja niin poispäin. Ja aikamoisia ylilyöntejäkin ehkä oli siinä. Kaikille kuitenkin kuuluu ihmisarvo niille ulkomaalaisille, jotka on Suomeen laillisesti tulleet, niin heitä pitää täällä tukea. Mutta tämän kampanjan kuluessa ehkä on tullut tämmöinen ajatus, että meillä on myöskin paljon suomalaisia, jotka kokevat, että tämä maa ei ole oikein reilu heille. Ja on, kun meillä on suuri lääni täällä ja vain 5 miljoonaa ihmistä, mutta me ollaan niin aika kovia tyrkkäsemään toisiamme. Että jos on vähän kaltevalla pinnalla, niin jos vähän avittaisi, ehkä se siitä kellahtaisi ja kaatuisi. Ja tämmöinen tunnelma on hyvin vahva tuolla. Mulle ehkä semmoinen konkretisoitu monessakin tilanteessa, mutta oli tuolla Mäntsälässä Rustiina kammarissa, jossa yhdessä kulmassa istui Amerikan autoharrastajat ja toisessa kulmassa pitsinöpilä ja rouvat Orimattilasta. Ja minä olin jotenkin siinä välissä keskustelussa ja molemmat ryhmät ja muutkin oli kovia kannattajia, mutta sitten aivan ensimmäisessä rivissä istui perussuomalainen rouva perussuomalaisten nappilävessä ja melkein itki siinä kuunnellessa. Ja mä kysyin, että mitä hän itkee, niin hän sanoi, että aina kun mä puhun kiusatuista ja syrjityistä ja syrjäytetyistä, hän tunnistaa itsensä, että hän on ollut juuri semmoinen ajatellut väärin ja poliittisia ajatuksia, ollut ehkä semmoisessa kunnassa, missä ei ole sallittu kuin yhdenlaista poliittista ajattelua. Että hän on aina ollut se vastarannan kiiski ja hän tunnistaa täysin, mistä sä puhut. Että meitä kiusattuja ja potkittuja ja uhreja on täällä aika paljon. Ja siinä mulla tuli just, kun on kysytty, että oliko tämmöinen vastajytky tai antijytky tai muuta, niin mä ajattelen, että itse asiassa sama porukka, joka keväällä halusi näpäyttää poliitikkoja siitä, että kansaa ei kuunnella, tavallisten ihmisten asioita ei kuunnella, on nyt liikkeellä näissä presidentinvaaleissa, haluaa myös presidentit, joka osaa kuunnella, haluaa kuunnella, ja joka on helposti lähestyttävissä uuden aikakauden, uuden tyyppisen presidentin. Ja tätä väkeä on nyt tuolla liikkeellä ihan puoluekannoista riippumatta. Ja tämä on se mun fiilis, että näissä vaaleissa näillä asioilla on myös erittäin suuri merkitys. Kiitoksia hienosta puheenvuorosta heti tähän keskustelun alkuun. No, ehkä tästä viimeisestä teemasta voitaisiin aloittaa ja mennään sitten näihin ehkä just ulkopoliittisiin ja näihin kysymyksiin hiukan myöhemmin, koska nostit tämän tärkeän asian tästä eriarvoistumisesta esille. Kun nyt tiedetään, että taloudellinen sosiaalinen eriarvoistuminen on maassa kuitenkin kasvanut tästä niin verrattavissa olevasta vauraudesta huolimatta, niin ja ehkä ennen kaikkea täällä, just täällä kulttuurisella puolella ja osattomuuden kokemuksilla ja muina, niin millä tavalla sinä lähtisit presidentin tehtävässä nostamaan näitä asioita esiin ja millaisia ideoita, vaikka ne eivät suoraan tehtäviin liittyisikään, niin sinulla olisi, että tätä kehitystä voitaisiin ehkä suitsia tai parhaimmassa tapauksessa jopa kääntää? Kyllähän me suomalaiset ollaan oltu aina ylpeitä siitä, että ei eletä luokkayhteiskunnassa ja täällä siivoojan tyttärestä on voinut tulla professori ja professorin pojasta siivooja. Meillä on tämmöinen kierto, jossa sitten aidosti kaikki ilmaisen koulutuksen kautta voi päästä kykyjensä mukaisiin hommiin. Ja sitten pikkuhiljaa onkin huomattu, että hei, meillä alkaa olla periytyvää köyhyyttä, meillä on periytyviä terveyseroja, periytyviä koulutuseroja. Ja näin poispäin. Ja silloinhan me ollaan menossa niin kuin uudenlaiseen luokkayhteiskuntaan, jossa ihmisen perheen tai sen mukaan, missä on syntynyt, alkaakin määräytyä hänen kohtalonsa yhä enemmän. Ja tätä vastaan tietysti pitää olla yhteiskuntapolitiikkaa, jossa pidetään huoli syrjäytymisen estämisestä, pidetään huoli koulutuksen ilmaisuudesta, pidetään huoli siitä, että turvaverkko toimii eri ihmisten kohdalla. Ja tämä on hyvin konkreettisia tilanteita. Mä oon itse ollut tuossa romaniasian neuvottelukunnassa ja esimerkiksi romanilasten koulupudokkuus on vielä jopa maahanmuuttajalapsia suurempaa. Et kun puhutaan näistä positiivista diskriminoinnista, niin silloin puhutaan tämmöisistä ihmisistä, että millä estetään se ikään kuin tiedossa oleva tai ennustettavissa oleva pudokkuus, johon me voitaisiin vaikuttaa siellä niin kuin
nuoruuden vuosina ja lapsuuden vuosina tietoisesti, ja silloin näitä toimia pitäisi yhteiskunnalla olla. Ja mä olin tuolla Suojatie ry:n kanssa, kiersin yhden päivän helsinkiläisten huumeongelmaisten ja entisten huumeongelmaisten parissa, ja mutta tämä Suojatie ry:n perustanut kaveri, 8 vuotta vankilassa istunut kaveri, joka sanoi, että hän ajatteli sitten sen 8 vuoden jälkeen päättää, että elämällä voisi tehdä jotain järkevääkin, ja perusti tämmöisen niin kuin huumausaineista vapautuneiden päiväkeskuksen, jossa he käyvät ja jossa autetaan monella tavalla, ja aivan loistava duunia tekee siellä. Ja sitten sanoi, että kun te poliitikot aina sanotte, että perheiden vastuu pitäisi olla suurempi ja perheiden pitäisi auttaa enemmän, niin heillä on täällä nuoria, joiden vanhemmat on narkkareita ja joiden isovanhemmat on narkkareita. Että täällä on 3. sukupolven narkkari nyt liikkeellä. Että älkää sanoko yhtään kertaa enää, että perheiden pitäisi auttaa ainakaan heidän joitain näitä ihmisiä, koska perheestä ei tule mitään tukea näille, vaan pikemmin pitäisi saada aivan muu elämä liikkeelle kuin mikä siellä perheessä pyörii. Ja tämä oli jotenkin taas semmoinen havahduttava kokemus, että tällaista on. Ja silloin kaikki se muu vapaaehtoistyö ja yhteiskunnan apu on se, mitä tämmöisten nuorten kohdalla tarvitaan. Ja minusta näihin asioihin näistä pitäisi puhua, näistä pitäisi keskustella, ja eihän presidentti näistä päätä, presidentti ei päätä laajasta, ei budjeteista, mutta kyllä presidentti voi pitää tätä keskustelua yllä. Kiitoksia. No, tämä on iso ja tärkeä kysymys, ja nyt kun ollaan täällä Hakaniemen torin liepeillä, niin varmaan voidaan tätä sen verran jatkaa, että millä tavalla sä näet nyt ammattiyhdistysliikkeen tehtävän ja sen merkityksen nimenomaan näistä teemoista puhumisessa ja niihin vaikuttamisessa, ja millaisia toimenpiteitä sinä odottaisit? No, mulla on jotenkin tehnyt aikanaan vaikutuksen vasemmistolaisuudessa ja ammattiyhdistysliikkeessä tämä internationalismi, eli että ihmisten oikeudet rajoista riippumatta on samat, ja vaikka kaikki maailman työläiset ei ole nyt vielä yhtynytkään, enkä tiedä yhtyvätkö koskaan, vaikka laulussa niin toivotaan, niin mä oon ajatellut, että kotimaan syrjäytymiskehityksen ja näiden kysymysten lisäksi, jotka musta on hirveän tärkeitä, mä oon ajatellut, että kun tuo taimaalaisten marjanpoimijoiden joukko tulee tuonne Lappiin, ja sitten kun niitä on huijattu jollain sopimuksilla, eikä ne saa sitä tuloa, mikä on luvattu, tai kun tulee ne puolalaiset ydinvoiman rakentajat tonne ja asuu ala-arvoisissa olosuhteissa minimipalkalla, niin mä oon ajatellut, että kyllä nyt Hakaniemen torilta jyrähtää. Mutta eipä ole niin kuin jyrähtänyt ja näissä kaikissa asioissa. Ja minusta, jos ensin puhun niin ammattiyhdistysliikkeen näistä sisällöllisistä asioista, niin musta olisi hienoa, että ihmisten oikeuksia puolustettaisiin ikään kuin kotimaasta ja kansallisuudesta riippumatta, ja että päästäisiin tällaiseen tilanteeseen. Mutta myöskin toinen asia, joka sitten koskee meitä suomalaisia, on, että monia aloja ja toimintoja siirtyy kehittyviin talouksiin, Aasian maihin, muuallekin, ihan vain sen takia, että työehdot, työolosuhteet on näissä maissa heikommat. 14-vuotiaat tytöt tekee 14-tuntisia työpäiviä jossain hikipajoissa tai ympäristöasioista luistetaan. Ja silloin tulee taas se rooli, että miten me ulkopolitiikassa otetaan nämä kysymykset esiin. Miten me ajetaan kansainvälisiä sopimuksia Suomena, EU:na, YK:n kautta niin, että ihmisten minimiehdot toteutuu. Ja minusta siinä taas niin kuin parasta. Tämä on muuten asia, josta mä harvasta asiasta Matti Putkosen kanssa samaa mieltä, mutta tämä on se asia, josta me löydetään sitä se yhteisymmärrys, että parasta, mitä Suomesta voisi viedä myöskin näihin uusiin taloihin, on ammattiyhdistystietämys, ammattiyhdistysosaaminen ja se, että työntekijät osaa järjestäytyä myöskin muualla ja saadaan nämä tietyt niin kuin työelämän pelisäännöt ja työsuojelukuntoon. Kiitos. Jos nyt kun päästiin tähän kansainvälisyysteemaan, niin millä tavalla näet nyt oman roolin sitten esimerkiksi nyt tässä kansainvälisten ihmisoikeuksien edistämisessä ja niiden ylläpitämisessä sitten, kun toivottavasti sinut presidentiksi valitaan? Meiltä on paljon kysytty, että minne tekisit viennin edistämistä, ja sitten mulle jotenkin erityisesti aina tietysti kysytään, että minne ottaisit puolisosi mukaan, ja mä aina sanon, että otan Antonion mukaan sinne, minne kutsutaan, ja jos ei kutsuta, niin ei väkisin tupata sitten pariskuntana, mutta sitten kun aamulla luin jostakin jonkun päätoimittajan nerokkaan oivalluksen, että Suomen turvaneuvostopaikka on vaarassa, jos meille tulee rekisteröidyssä parisuhteessa elävä presidentti, koska on paljon islamilaisia maita, jotka on tukenut
Suomen turvaneuvoston jäsenyyttä, mutta nyt vetävät tukensa, niin mä ajattelin, että millaiseksi kynnysmatoksi me ollaan tässä oikein rupeamassa, että joku roti sentään ja joku selkäranka niin kuin suomalaisilla arvoilla, että jos me puolustetaan ihmisarvoja maailmalla, jos me puolustetaan ihmisten oikeuksia, niin puolustetaan nyt sitten kunnolla, eikä ruveta niin kuin toisten kynnysmatoksi, että... Minä olen aina puhunut sen Suomen puolesta, joka uskoo demokratiaan, joka uskoo ihmisarvoon, joka uskoo miesten ja naisten tasa-arvoon. Ja on ihan selvä, että silloin kun presidentti liikkuu maailmalla, nämä kysymykset ja nämä teemat otetaan esille. Ja samalla tietysti sitten on näitä viennin edistämisdelegaatioita. Meillä on loistavaa suomalaista osaamista, meillä on ympäristötekniikkaa, cleantechia, mutta meillä on myöskin itse asiassa vaikka terveyspalvelujen osaamista, meillä on opetustoiminnan osaamista. Muistan, kun tapasin Uruguayn presidenttiä, ja hän ensimmäinen kysymyksessä oli, että miten saataisiin Uruguayhin Suomen koululaitoksen kaltainen laitos, jossa tai oppia suomalaista koululaitoksesta, joka on pärjännyt hyvin näissä tutkimuksissa ja näin poispäin. Me voitaisiin kaikkea tällaista osaamista myöskin tuolla maailmalla viedä. Että tavallaan on tärkeää, että presidentti puhuu nämä ihmisoikeus, poliittiset kysymykset joka paikassa. Ja sitten tietysti sen lisäksi on kaikki se suomalainen osaaminen, mitä voidaan viedä. Ja sitten on kysytty usein, että onko tämä... Tuleeko siitä sitten hankaluuksia, jos avaa suunsa näistä ihmisoikeuksista, niin mulla on sellainen kokemus tuolta Vietnamista, kun olin kehitysyhteistyöministeri, oli sitten suomalainen delegaatio mukana, vienninedistämisdelegaatio, suomalaisia yrityksiä, oli vesiosaamista ja muuta mukana, ja me oltiin just silloin liitetty Euroopan unionin jäseniksi, ja mulla oli sitten ministerinä tietysti myöskin nämä EU-ohjeet, että mitä asioita pitää vietnamilaisten kanssa ottaa esille, siihen kuuluu monipuolueen järjestelmä, mielipidevankien pidätyksen, kritisoiminen ja demokratiakysymykset, ihmisoikeuskysymykset. Ja sitten meillä oli semmoinen vähän vanhanaikainen suomalainen lähettiläs siellä, joka sanoi, että täällä nyt missään tapauksessa ota näitä asioita esille, että meillä on niin hyvät suhteet Vietnamiin, Suomella ja Vietnamilla, että sä pilaat nämä suhteet ja suomalaisten yritysten vienti vaarantuu ja tapahtuu herraties mitä katastrofeja. Ja mulla oli semmoinen ulkoministeri tapaaminen tulossa ja mä kuulin, että lähettiläs koitti vähän estää sen toteutumistakin sitten, kun ajatteli, että tämmöinen hullu nuori ministeri tulee Suomesta ja ei se saanut sitä estettyä, ja sitten mä tietysti latelin tälle Vietnamin ulkoministerille kaikki nämä hyvät asiat, joita EU myöskin vaatii mielipidevankien vapauttamisesta, sitten demokratiaa ja monipuoluejärjestelmää, ja Vietnamin ulkoministeri kuunteli hyvin kiinnostuneena, ja sitten kysyi, että niin, että mistä puolueesta sä tulet? Ja mä sanoin, että no, mä oon vihreä. Mä sanoin, että kuule, tehdäänkö diili, että tehdään kaksi puoluejärjestelmää, että kommunistit ja vihreät. Lähettiläiset oli siihen asti niin kuin valunut hikeä siinä, että pyyhkäs huojentuneena otsaansa ja totesi, että tämähän meni ihan hyvin. Ja, mutta et silloin tämmöisissä tilanteissa oppii, että meiltä odotetaan myöskin sitä, että me puhutaan niin suomalaisten arvojen puolesta ja kaikki ajattelee, että mikä noihin suomalaisiin on mennyt, jos me niin kuin piilotellaan niitä ja salataan niitä eikä sanota niitä ääneen. Että presidentti ilman muuta toimisi myös näiden arvojen puolesta. Jos pysytään hetki vielä näissä kansainvälisissä kysymyksissä, ennen kuin pikkasen vielä päivän politiikkaa, ennen kuin annetaan yleisölle puheenvuoro, niin palestiinalaiskysymys, Palestiinan valtio, millä näkemyksellä olet liikkeellä? Tulisiko Suomen aktiivisemmin vaatia itsenäistä Palestiinaa, Palestiinan valtion tunnustamista ja millaisilla ehdoilla? Tämä on kiinnostava kysymys niille, jotka on seurannut Palestiinan tilannesta, niin presidentti Abbashan on ikään kuin helisemässä sen kehityksen kanssa, että jos hän ei saa mitään aikaan, jos hän ei pysty viemään tätä kahden valtion mallia eteenpäin, niin radikalisoituminen lisääntyy sekä Gazan lohkolla, jossa nyt Hamas on muutenkin jyllää, että sitten länsirannalla. Että hänellä on näytön paikka tässä. Ja mä ymmärrän, että Palestiina tämän takia koittaa kaikin keinoin nyt niin kuin liputtaa ja saada tunnustusta palestinaisvaltiolle. Seuraa sitten varmaan sitä, kun Unescon puitteissa oli näitä äänestyksiä, voiko Palestiina tulla Unescon jäseneksi, ja siinähän Pohjoismaat jakautui kolmeen leiriin, ja koko EU jakautui kolmeen leiriin. Suomi kannatti tätä Unescon jäsenyyttä, ja sitten oliko niin, että Ruotsi äänesti tyhjää ja Tanska vastusti, vai miten se nyt siinä meni Pohjoismaidenkin kesken. Ja tämä on tietysti niin kuin palestiinalaisten asialle sääli, jos Pohjoismaat ja EU jakaantuu näissä. Pitäisi olla yhtenäinen EU, pitäisi löytää yhteinen ulkopolitiikka sille. Mä kannatan palestinaisvaltion tunnustamista ja sen hyväksymistä YK:n jäseneksi, mutta sillä ehdolla, että sieltä ei yksikään raketti lennä Israelin puolelle. Mä oon itse käynyt niissä israelilaiskylissä siinä
Gazan lohkon vieressä, ja ne on niin kuin järjettömyimpiä rakettihyökkäyksiä, mitä ikinä voi kuvitella, jotka on tehty vain ihmisten pelotteluun, ärsyttämiseen, ei ole mitään sotilaallista tehoa, ja millä tämä saadaan kuriin. Siellä niin kuin viime kädessä, kun tämä itsenäinen palestinaisvaltio syntyy, siellä pitää olla rauhanturvaoperaatio Israelin ja Palestinan rajalla, myöskin panemassa niin kuin nämä palestinalaisliikkeen ääripäät järjestykseen. Siellähän nyt Hamasin ihmiset sanoivat, että sinne on tullut vielä radikaalempia tavallaan jihad-ryhmiä, joita enää Hamaskaan ei kontrolloi. Mutta tämmöiset ryhmät on saatava kuriin, koska se alue on aivan räjähdysherkkä, jos sieltä yksikin tämmöinen itsemurhaisku tai joku raketti lentää palestinalaispuolelta. Mutta näillä ehdoilla ilman muuta itsenäinen palestinalaisvaltio. No, jos tullaan takaisin tänne kotimaan toreille ja halleihin ja tilaisuuksiin, niin mikä, sulla on ollut paljon jo tässä tämmöisiä hyviä anekdootteja ja tarinoita matkan varrelta, mutta osaatko yhden tai kaksi jotain erityisen hauskaa tai koskettavaa tai jollain tavalla mieleenpainunutta tilannetta nimetä tästä viimeisten viikkojen ajalta, mikä olisi jollain tavalla ollut semmoinen erityinen elämys? No, näitä on tosiaan ollut niin kuin tässä muutamia, mutta me käytiin eilen tapaamassa Kemissä. Mulla on, kun poliitikolla on aina tällaisia puhelintuttavuuksia, jotka ottaa yhteyttä. Ja mulla on Kemissä ollut sitten semmoinen puhelintuttavuus, joka oli todella järkyttynyt, ettei ensimmäisellä kierroksella käyty. Kemissähän oli tämmöinen invalidisoitunut autonkuljettaja, joka asuu kotonaan, ja sitten kun eilen kysyttiin Kemissä, että minkä takia tulit Kemiin ensimmäisenä, niin mä sanoin, että mä en enää kestänyt niitä puheluja siltä kaverilta, että on pakko tulla moikkaamaan, eikä hän sinne tilaisuuteen päässyt, mutta käytiin hänen kotonaan, ja hän oli kutsunut kaikki ystävänsä sinne myöskin Ristikadulla Kemissä, ja oli aika hyvä tunnelma, ja juotiin kahvetta siellä, ja jotenkin semmoinen tunne tuli, että siellä oli sitten, hän itse kulkee seuroissa ja on uskonnollisissa työssä mukana, ja sanoi, että nyt susta tehdään rauhan presidentti. Se oli hieno tunnustus sitten siihen hommaan, mutta ehkä joku semmoinen, mä en sitä Hakkaraisen sahajuttuun nyt ehkä kuitenkaan kerro, se on ihan pitkä story, mutta ehkä sellainen, kun oltiin menossa Kuopiosta kohti Iisalmea ja siinä puolimatkassa oli Lapinlahden kyltti ja sitten mä muistin, että ei perhana, että unohtukaa meidän olla yhteydessä siihen lapilahtelaiseen pienviljelijään, joka ennen joulua otti yhteyttä ja sanoi, että hän haluaisi jakaa esitteitä Lapinlahdella. Ja sitten soitin hänelle, että Juha, että ootko paikalla, olin puhelintuttavuus. Ja hän sanoi, että joo, että täällä ollaan. Ja mä kysyin, että no ootko sä saanut niitä esitteitä? Ja ei mitään ole kuulunut, ei ole kukaan lähettänyt. Mä sanoin, että no tässä ollaan Lapinlahdella, että voiko tulla käymään. Ja töräytettiin sitten sinne Lapinlahden peräkylille autolle ja mulla oli pari Kuopion vihreitä takapenkillä ja ne kysyivät, minne me ollaan menossa. Tunnet sä sen tyypin? Mä sanoin, ei ole mitään hajua, että mennään vaan, että puhelinyhteydessä on oltu ja sitten mennään kahden Massojen Fergusonin välistä talon pihaan ja isäntä istuu siellä sohvalla Irvin hattu päässä, hän laulaa karaokes Irvin ja harrastuksekseen. Ja sitten nipistelee itseään, että tuliko ehdokas nyt oikeasti tänne, että onko tämä unta vai totta. Ja sitten pidettiin semmoinen pieni vaalitentti siihen hänen sohvallaan. Ja hän oli hyvin innostunut, sai rintanappeja ja flyereita. Ja sitten sanoi, nyt kääntyy koko Lapinlahti kuule sun taakse. Ja tuutko sitten kesällä saunaa ja niin poispäin. Ja sitten sieltä ovelta vielä huusi lähtiessä tämmöinen metsuripienviljelijä, että kuule Pekka, me tehdään sinusta residentti. Ja se oli siinä, mä aloin uskoa tähän, että ihan tavalliset suomalaiset on nyt liikkeellä ja tosissaan tässä hommassa. Ja hän on sitten soitellut tuolla, että kun päästiin toiselle kielelle, se reteesti vaan maaliin tämmöisiä Irvin sutkauksia tulee tekstiviesteinä sieltä. Aivan loistavaa. Niin ennen kuin päästetään yleisö irti ja Erkki ennen kaikkea sykkimään ympäri salia, niin ehkä voitaisiin tehdä tämmöinen pieni tiivistys vielä tähän loppuun, että nyt kun teitä on kaksi herrasmiestä sitten loppusuoralla, niin mitkä nämä keskeisimmät erot nyt sitten ehdokas Haaviston mielestä on sinun ja Saulin välillä nyt sitten, mihin ihmisten ennen kaikkea kannattaa kiinnittää huomiota? Mä olen yleensä sanonut, että mä jätän tämän vertaamisen muille ja lehdistö tekee sitä automaattisestikin paljon, mutta tietysti jos etsitään ulkopolitiikan osaajaa, niin näinä päivinä
Minusta täytyy etsiä sellaista Suomen presidentti, joka tietää, miten YK toimii, miten Euroopan unionin rakentina toimii. Ja nämä on ollut niitä mun osaamisalueita, niin olen myöskin tehnyt pitkään Venäjä-yhteistyötä, myös lähtenyt sieltä ihan ruohonjuuri tasolta silloin 80-luvulla, kun ensimmäiset ympäristöliikkeet siellä lähti liikkeelle. Ja tunnen sitten kyllä ihmisiä Pietarin ja Moskovan johdostakin, mutta minusta se niin kuin monipuolinen Venäjä-kuva tänä päivänä merkitsee paljon. Ja toinen tietysti nämä ihmisoikeuskysymykset, arvot, joita tässä otettiin esille sekä kotimaassa että maailmalla. Ja ehkä kolmantena asiana on semmoinen niin kuin presidentin lähestyttävyys. Ehkä etsitä uudenlaista presidenttihahmoa tänä päivänä. Ei pönöttäjää, vaan sellaista, joka on helposti lähestyttävissä. Et mä luulen, että nämä asiat tänä päivänä merkitsee, että on semmoisia valintakriteereitä myöskin ihmisillä. Kiitoksia. Ja sitten haluaisin nähdä käsiä ilmassa. Onko kommentteja, kysymyksiä, näkemyksiä? Peter Hoog eturivistä aloittaa. Kiitos. Hufvudstadsbladetissa oli tiistaina muistaakseni aika jännä juttu, jossa todettiin, että vain ihmeen kautta Haavistosta voi tulla presidentti. Tehkäämme siis ihme! Mutta sitten oli joku päivä myöhemmin myös Hufvudstadsbladetissa amiraali Kaskelan juttu, missä hän totesi, että hän muun muassa muistaakseen oli myöntänyt tulevalle presidentille, toivotan näin, Prenikaan. Ja nyt kysymys on, onko Niinistöllä tämä Prenikka myös? Kiitos. Nyt en muista kaikkia Prenikoita, mitä muilla on, mutta itselläni tosiaan on sotilasansion mitali siitä 6 vuoden työstä, jonka tein YK:ssa. Mähän olen siviilipalvelusmies, että tunnen hyvin tuon Tampereen keskussairaalan sen lastenpsykiatrisen osaston. Ja voin sanoa näin, että siinäkin vuodessa oppi kaikenlaista ja oppi varsinkin siitä tärkeästä työstä, mitä tehdään kaikkein vaikeimmassa tilanteessa olevien lasten kanssa. Tuolla aivan loistavia ihmisiä, joihin tutustuin. Mutta silloin aina vinoiltiin, että sivarit pannaan sitten miinakentille ensimmäisenä miinoja polkemaan. Ja sitten kun mä olin tuolla Kosovossa selittämässä NATO-pommiiskujen tuhoja Kosovossa ja Serbiassa, ja siellä oli monenlaisia tuhoja, niin kuin arvaatte, ympäristötuhoja ja palaneita, muuntamoita, palaneita teollisuuslaitoksia ja muuta, niin mulla oli italialainen rauhanturvaajaryhmä, joille piti muuten opettaa vähän kompassin lukutaitoa, joka mä olin hieman huolissani, ja varsinkin mä olin huolissani siinä kohdassa, kun me lähdettiin kävelemään semmoisen miinakentän yli, jossa luki Mainz ja iso semmoinen pääkallokuva, ja italialaiset rauhanturvajat sanoivat, että on ihan huolet, että me käytiin eilen kyllä raivaamassa tästä pahimmat miinat pois, mutta että astu nyt varmuuden vuoksi kuitenkin heidän saappaan jälkeensä, kun kävelet perässä ja tällä lähde kulkemaan minne tahansa. Ja sinä hetkenä mä ajattelin, että tässä se sivari Haavisto nyt painaa. Just siellä, missä sanottiinkin, että miinakentille mennään. Mutta vakavasti ottaen, niin tein paljon rauhanturvaajien kanssa, suomalaisten ja turkkilaisten ja ties minkä maalaisten kanssa näitä yhteistyöjuttuja myöskin Afganistanissa ja Irakissa ja muualla. Ja tietysti nyt sitten, kun suomalaiset oli Tsadissa, niin kävin siellä myöskin heidän kanssaan vähän pohjakeskusteluja, että näitä töitä on tehty ja on antanut hirveän suuren arvon tälle suomalaisen rauhanturvapanokselle. Mullehan joskus tuolla koululaisten filosofiatapahtumassa, paljon muuten tässä talossa, niin kysyttiin, mun kysymys, jota en ollut koskaan aikaisemmin kohdannut, oli joku lukiolainen, joka kysyi, että kun nyt pitää valita, niin menisikö sivariin vai rauhanturvaajaksi? Ja silloin mä sanoin, kun tämmöinen kysymys tuli, mä sanoin, että jos mä itse nyt valitsisin, niin ehkä mä sen rauhanturvahomman ottaisin sen takia, että se kansainvälinen kokemus ja kriisialue kokemus on mun mielestä erittäin arvostettava, ne, jotka on sen valinnan tehnyt ja tämmöisen valinnan haluaa tehdä, mutta ettei näissä palvelusmuodoissa sinänsä ole missään huonoja puolia, että kaikkia tätä tarvitaan, mitä näissä tehdään. Ja tosiaan Kaskealalta on tämän sotilasansio, mitä olin saanut, ja muistaakseni Gustav Hägglundkin jossain yhteydessä sanoi, että ei hän näe sitä ongelmana, että siviilipalvelusmies olisi puolustusvoimien ylipäällikkö. Minusta on Tarja Haloseltakin 12 vuoden aikana aika hyvin sujunut, vaikka ei sen kummempia sotilasarvoja hänelläkään ole. On mukava kuulla, että kaikkia palveluslajeja arvostetaan näin merivalvontamiehenä ja pronssisella ampumamerkillä varustettuna.
Sitten olisi Kaarlo Julkusella puheenvuoro, palvelualojen ammattiliiton toinen varapuheenjohtaja. Kiitoksia. Ja kiitoksia siitä tuesta näiden lakkojen puolesta, koska se on niin, että tälläkin hetkellä esimerkiksi PAMissa on työnantajan rikkomuksia käsittelyssä 575 eri laitonta lakkoa työnantajan puolelta. Mutta kysymys koskee tämän päivän